taisi olla 2 vuotta sitten ekan kerran, ja tämä on vasta 3. kerta, kun on nyt nimenomaan musamediaan matkalla. No kyllä, osallistuminen musamediaan on nimenomaan tärkeää sen takia, että mä koen sen verkostoitumisen tosi tärkeäksi. Eli mä tapaan siellä alan muita tekijöitä, mä pystyn heittämään vähän mun ideoita ja myöskin niin kuin näkemyksiä alasta studion vinkkelistä. Ja toisaalta mä saan myös paljon, niin kuin mä sanoin, niin saan sieltä paljon ihmisiltä myös ideoita meidän tekemiseen. On tärkeää se, että verkostoitutaan alan muiden tekijöiden kanssa ja tavallaan saadaan myös sitä informaatiota sieltä muiden alan tekijöiltä, että missä tämä business tällä hetkellä menee, ja me saadaan sieltä sitten ideoita omiin tekemisiimme ja voidaan luoda sitten strategiaa myös studiona tulevaisuudesta ja jonkunlaisia kehitellä visioita, kun me vähän tiedetään kokonaisvaltaisesti koko kentästä. 2 vuotta sitten meidän boss Risto Hemmi palkittiin Industrial Awardsilla elämäntyöstään suomalaisen musiikin hyväksi. Se on selkeästi iso tunnustus tietysti Ristolle itselleen, mutta myös Finvox Studioille. Ja totta kai myös 2 vuoden takainen Jake Nymanin vetämä musavisan voitto Finvox Studiolla, niin sehän on ihan älytön muisto. Tosi viime vuonna homma menikin sitten ihan penkin alle, että tänä vuonna lähdetään petraamaan taas sijoitusta. Musamediassa ei ehkä niin oteta huomioon niin paljon meitä teknisen alan tekijöitä kuin ehkä toivottaisiin. Että sen takia tavallaan mä en ole koskaan lähtökohtaisesti lähtenyt sinne tekemään bisnestä enkä diilejä, vaan tavallaan luomaan niitä kontakteja ja luomaan sitä pohjaa, että sitten kun se diilin tekemisen aika on, niin sitten olisi niin kuin pohjatyö tehty paremmin. Ainakin henkilökohtaisesti mä oon älyttömän kiinnostunut siitä, että tavallaan kokonaisvaltaisesti tästä bisneksestä, en vaan tästä mun masteroinnista tai Finvoxina studiobisneksestä, vaan kyllä mä haluan tietää. Koska toisaalta se, että jos mulla on sitä tietotaitoa, niin mulla on älyttömän hyvä foorumi siirtää sitä myös tässä omassa studiossani sitten nuorille eteenpäin, että mä osaan sitten vähän valistaa ja kertoa myös mun sohvalla istuville, että missä mä makaa ja mihin kannattaa keskittyä ja mihin ei. Mutta kyllä mä niin kuin vakavasti puhuen myös ihan semmoiset asialliset bisnesterveiset, niin miettikää kaikki alan tekijät, että jos te enemmän huomioisitte ja ottaisitte huomioon meitä teknisen alan tekijöitä tässä maassa. Suomi tunnetaan ulkomailla Nokia-maana ja vahvana teknologiaosaamisen maana, ja meillä on aivan älytön ammattimainen porukka, joka tekee täällä Himiä ja Nightwisheja ja muita kansainvälisiä suuria menestyslevyjä, että kyllä kannattaisi kuunnella myös vähän enemmän, mitä äänittäjät, miksaajat, masteroijat, tuottajat on mieltä asioista, ja ottakaa mukaan keskusteluihin ja vientiponnisteluihin, niin saatte ihan uutta näkökulmaa tekemisiin.